Eero IMOUS-Safetyltä moi. Nyt kun pelastuslaki on muuttunut ja vastuu palovaroittimista siirtynyt rakennuksen omistajalle, on tullut eteen kysymyksiä palovaroittimien määrästä. Käydäänpä läpi, mitä vastauksia lainsäädäntö tähän tarjoaa. Pelastuslaissa mainitaan, että palovaroittimia pitää olla riittävä määrä. Voimassa olevassa asetuksessa mainitaan, että asunnon jokainen kerros on varustettava vähintään yhdellä palovaroittimella jokaista alkavaa 64 kohden. Samassa asetuksessa mainitaan myös, että palovaroittimien määrässä tulee huoneistoalan lisäksi ottaa huomioon suojattavan tilan muoto ja erityistä syttymisvaaraa aiheuttavat toiminnot. Laki ja asetus ei siis suoraan kerro, mikä määrä palovaroittimia kuhunkin asuntoon on riittävä. Riittävän määrän arvioimiseen on olemassa paloturvallisuusalan ammattilaisia, jotka antavat suosituksia määrästä asuntokohtaisesti. Esimerkiksi Suomen pelastusalan keskusjärjestö SPEC on antanut oman suosituksensa riittävästä määrästä. Me IMOUS-Safetyllä suosittelemme jokaiseen makuuhuoneeseen yhtä palovaroitinta ja tämän lisäksi huoneiston yleisille alueille yhtä palovaroitinta. Tällä mitoituksella saadaan lainmukainen riittävä määrä ja asetuksen mukainen suojattavan tilan muoto huomioitua. Toivottavasti tämä antoi vastauksia kysymyksiin päätöksenteon tueksi. Me IMOUS-Safetyllä autamme rakennuksen omistajaa täyttämään nämä lakisääteiset velvoitteet. Ota yhteyttä, tehdään yhdessä turvallinen Suomi.